Moi! Tervetuloa Jonkkapik-studioon. Henro tää. Kun kaskari, jossa toistuu heitto numero 3, on hanskassa, sekoitetaan pakkaa katsomalla tapu, eli heitto numero 1, ja ylös heitto numero 4. Voit tehdä kaikki videon tekniikat joko musiikin mukana, mikä tässä videossa soi, tai etsiä oman suosikkibiisin videon jälkeen. Tai voit tehdä sen ilman rytmiä, jolloin madot eivät löydä sinua. Moi! Aloitetaan heitosta numero 1 ja numero 4. Ensinnä ykkönen, joka kääntyy suomeksi sanaksi tapu tai vaihto. Jos taputustyyli on tuttu, koita tehdä isompi heitto kädestä toiseen. Heitot voi tehdä myös ylös ja alas, tai missä tahansa muussa suunnassa, minkä keksit. Seuraavana otetaan kehoa enemmän mukaan. Taputa tai tee pieni vaaksuuntainen heitto jalan ali ja kehon edessä. Voit koittaa keksiä omia reittejä pallolle, kunhan koetat pysyä rytmissä. Esimerkiksi niskan takaa, niin saat hartioita auki. Etenemme seuraavaan, eli heitto numero 4, joka suomeksi kääntyy sanaksi ylös, tai pystyyn, tai tolppa, tai jokin muu vertikaalisuuntainen asia. Pallo laskeutuu samaan käteen, mistä se lähtee. Voit myös ajoittaa heitojakopin musiikin mukaan. YKKNE. YKKNE. Yhdistetään heittojen lomaan myös muuta kehollista toimintaa. Tuttu monille heitto tapukoppi. Sanat näkyvät ruudulla. Voit laulaa mukana. Heitto tapu koppi. Heitto tapu koppi. Heitto tapu koppi. Heitto tapu koppi. Voit missä vain kohtaa tehdä tapun myös pallon kanssa, jolloin se vaihtaa puolta ja voit yhdistää ykkös- ja nelosheitot. Tehdään tästä yhden pallon flow-sarja, jolloin tulee heitto-tapu-koppi-vaihto. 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 Heitto tapu koppi vaihto, kaikki mukaan nyt. Ennen kuin mennään eteenpäin, ota 2 palloa yhteen käteen ja testaa tai muistele, kuinka saat otettua toisen pallon kiinni, niin että kädessä on valmiiksi jo yksi odottamassa. Pupun korvat, eli ojennettu etu- ja keskisormi, auttavat. 1 pallo per käsi. Lopputilanteessa 2 laskeutuu yhteen käteen. Heittovaihto koppi ja resetoi alkutilanteeseen. Tehdään myös tästä soljuva sarja lisäämällä 1 vaihto. Heittovaihto, koppi, vaihto. Heittovaihto, koppi ja vaihto.
Näin saat resetoitua tilanteen musiikin tahdissa alkutilanteeseen. Ennen kuin menemme eteenpäin, katsotaan, miten saisimme hiukan korkeutta heittoihin. Tuttu heittotaputukoppi kääntyy heittotaputapukopiksi. Koita pysyä musiikin rytmissä. Heittotaputapukoppi. Heittotaputapukoppi. Voit myös vaihtaa palloa kädestä toiseen ja yhdistellä kaikkia edellisiä juttuja. Muista pitää groovi päällä. Lisähaastetta saat lisäämällä vaikka lisää palloja. Heitä molemmilla käsillä samaan aikaan ja tee tuplaheittotaputaputuplakoppi. Kaksi palloa. Seuraava fraasi tulee olemaan heittoheittotapukoppikoppi. Heittoheittotapukoppikoppi. Katseen voi pitää hiukan ylöspäin, niin näet missä pallot lentävät. Kuten huomaatte, oma katseeni seuraa aina sitä palloa, mikä sattuu olemaan ylhäällä sillä hetkellä. Näin käsi osaa varautua laskeutumiseen. Tämänkin harjoitteen lomassa palata minkä tahansa aikaisemmista kuvioista. Mutta tässä on 441 sydän. Heitto heitto tapu koppi koppi, mutta tulemme korvaamaan tapun vaihdolla. Saavumme flashiin, eli leiskautukseen. Kolme heittoa, kolme koppia. Heitto, heitto, vaihtokoppi, koppi. Ja kuten uhkasin, tämä on sama kuin edellinen, mutta lisäsimme yhden pallon lisää aloittavaan käteen. Muista aloittaa siitä kädestä, jossa on todellakin enemmän palloja. Jos pistät samanväriset pallot pupun korviin ja yksi on takana piilossa, päädyt takaisin flashin alkuasentoon. Tämä liike on aika lailla tämän päivän grand finale. Jos kaikki tähän mennessä tuntuu edes jonkin verran mahdolliselta, jatka tuleviin haasteisiin. Jos ei, vaan kun flash alkaa sujumaan, mene askel pidemmälle. Elikkä heität ylös ylös vaihtokoppi ylös. Tämä on sama kuin äskeinen kuvio, mutta juuri vaihdettu pallo heitetään yhden ylimääräisen kerran ylös. Jatkuva kuvio menee vain toistamalla ylös ylös vaihto ylös ylös vaihto ylös ylös vaihto jatkuvaan tahtiin. Mutta mitä sitten? 441 on niin sanottu neutraali kuvio, joten jos osaat kaskadin, voit mistä tahansa heitosta siirtyä suoraan 441:een. Tai siitä takaisin kaskadiin. Jos olet harjoitellut jo enemmän ja osaat esimerkiksi Millsmessin palloilla, 441 voi siirtää myös sinne. Periaate on täysin sama. Ylös, ylös ja vaihto. Se on myös läheistä sukua neljän pallon jonglerauksella, koska ne tehdään jopa kaksi kappaletta heittoja neljän pallon kuvioon. Kun harjoittelet neljää palloa, voit yhdellä kädellä heittää palloja kolmella tapaa. Tolpissa, myötäpäivään tai vastapäivään kiertää. Kiitos.
harjoituksia käynnistä. Nyt etsi oma biisi ja rokkaa omat treenit.